mainita hommia aamusta iltaa. Työjohtaja ei laadusta piittaa. Mikko ei oo liian tiikis. Perjantai kitataan firman piikki. Se oli hyvin. Missä se työ täällä oot? Mistä käy GPS? Oota, täällä kuuluu. Täällä on parempi aalto. Otetaanpa tuo. Puuma, susikään päälle. Noni. Susi. Me ollaan täällä katolla. Enskään ei kuulu hyvää. Ai mitään selvä. Ottakaa tämän puhelimessa. Noni. Nyt näyttää pahalta, Töntsi. Töntsi. Nyt näyttää aika pahalta. Jarrota. Nyt istuta viippa. Töntsi. Saranna, mitä vittua? Vitu paskeja! Vittu sratta! Ei perkele! Kuuntele, aloitteko kuulla hyvän jutun? Nyt tulee oikeesti niin huono. Nyt tulee niin huono, että tää on oikeesti hyvä. Antero Valkosipuli. Pitääpä vaihtaa heti tonne kännykkään. Antero Valkosipuli. Saatana, että oli hyvä. Lukaa 7 maanantaina, palataan. Niin, 7. Parempi on 6.30. Toivottavasti tullu. Sano Marja-Leena, kuuntele. Mitä? Sanoppa tälleen. Ota. No ei ihan lähtenyt nyt. Oota, mä kurista sua hetken tuosta. Toi on niin monella tapaa niin vitun väärä. Marja-Leena. Se lähti ihan hyvin, helveti. Tuu Sorsametille 20. päivän aloitukseen. 20. päivä? Joo, ja kato syyskuu siinä, niin 12 aikaa mennään paukuttaa. Ja vielä ulise. Ulise vielä kerran. Joo. Ei, rauhoitu nyt, rauhoitu. Tönsillähän nyt vittu äkkiä tän. Menee helveti. Jamie. Kam. Vielä hurri. Lähti revolveri nyt. Vittu lähti järki. Sinne. Kato Reinikainen, moro. Morjesta. Mitäs sä oot noin huonossa hapessa kuule, Mikko? Ja... Ah, minä? No Reima sanoi, että minä pyörin vähän kärrynpyöriä tuolla tiellä. Joo. Varoko, mikäs tää? Oli jäänyt auto alle kuulemma. Tässä oli pieni jankupali, going away. Oh. No, Mikko. What the fuck? Yeah, no problem, bro. No niin, let's go vittu. That ei dope. Saata. Are you silicon pistol, et säkin et sana? Yeah, silicon pistol, what's up, boy? Tää vittua, let's go. Go. No niin. Lähtäpä vittuun tänne. Katson tälleen, oli siellä auton takana yhtäkkiä kaksi äijää. Mä ottaan vittuun nähnyt kuukauteen niitä kaveria. Mollotti siellä, mutta mitä vittua. Silikon pistol, ne oli, että you remember me, Mr. Hitman. Ne sanoo minua Mr. Hitmaniksi. Voitko leikata kaljun? Tehän sulle viimakodit. Ei tehän, mutta kuulenkaan. Ne oli ihan valmiina auttaa. Mä sanoin, että now is the time. You earn your respect right here. JP, you take the police car and drive Mikko away. Koska mä tiesin, että poliisiauto auki. Ei siinä mitään. Tumma ukko ottaa, hyppää poliisiauton rattiin. Vittuun sitä keilahallista. Se oli niinku... Ja kato, minä istun takapenkillä. Minä istun takapenkillä ja kuuntelen sitä älämölyä siinä kadun puolella. Istun tälleen ja katso lattia siinä, että voi vittu, että linnareissu, niin yhtäkkiä auto lähtee ihan vitun kovaa. Mutta mitä vittu, että Reinikaisella lähti järki. Että ei jaksanut kuunnella, yhtäkkiä kuuluu, what's up? Voi vittu. Silikon pistoon. What the fuck, who are you? Do you remember me? Mutta juu vittu, silikoni ukkosa. Paina kaasua, että mennään north, yes, let's go, vittu. Mitä Kaima? No hei, mikä Kaima? Minä on Matti. Makke, nyt vittu Mikko loppusi paskan jauhan tän. Hei, Matti Hiltunen. Tota mahaa ei kuule voi olla tunnistamatta.
Matti Hilton tuli etsiä Mikkoa tosiaan. Joo, Mikko on varmaan syönyt itsensä hengeltä tonne nurkan takia. Ootko nähnyt Mikko? Eilen. Okei. Okay. Näen kyllä nyttenkin, ei siinä mitään. No, me ollaan kaksosveliä. Joo, ei ole kyllä ereä. Kaksosveliä. Kaksosveliä. Ei ole ikinä sanonut. Onko nää pollissa? Saa. Ei oo. Turpa kiinni! Joo, sanotaanko? Itse paljastu. No ja ei voi olla. Oho, okei. Okay. Kuuntele, minua etsii yksi ukko, niin mun on pakko olla vähän näkymätön. Mutta ei, että tämä menee ihan päin vittu. Minut on tunnistaa heti. Mutta on vaikee huomioon. Poliisi kävelisi tuosta. Saattaisi tehdä tänne. Täällä on varis jossakin. Vai onko se korppi? Onko se bulu? Onko huuhkaja saa? No niin, minä oon tulossa kehään päin. Täällä on koirakin. En mä tiedä, mä oon puskassa. Helvetin hyvä järjestäjä. Pusikossa. Eikö ollut hyvää kuvaa? Oh. Okay, these with the bike. I send you a fucking... Oh my god, these fat motherfuckers! The fuck my fucking door, man! Turpa kiinni ja ajaa vitun keihin. We got a radio, bro. Yo, fucking stop with the Chinese, man, you fucking burrito. Elä oni vihainen, tuu hallille maanantaina, niin hitsataan. Käy hakkeen tuon ovi tuolta osin. Idiotti ottanut peräkonttiin. Tuoda se jäi ja helvetin hyvin ajet. I'm very sorry for your door. Paskat saranat, minkä voit. Puolaa näitä autoja, käy katastan. Kato, se on tuolla. Soitat sille myöhemmin. Eikö, se on tuolla. Ei kun soitat sille myöhemmin. Kato nyt tyyppäät siihen Zipo-kyytiin, niin päästään tää homma selvittää joskus. Tää vittu! Mikko! Mitä hel... Mikä on auto ei kaveri? Vituu hirvonen! Kyrppä! Vittu, ei vittu no niin. Panu! No niin Kahilainen, nyt se on sulla raa... Sulla raa... Kahilainen rautoihin! Ai. Ei mitään. Hirvosen paskahosu. Ammu vielä toisen kerran, mutta ammun niskaan. Se menee aivoon se sähkö suoraan. Oli kiva pelata tällä hahmolla. Perromaasta tulossa. 6 kuukautta jakso. Kiinteistöhuolto menkö, saatana saa. Hyvästi Miko Holo, työporukka, Aino, Veikko, Hiliikka. Minä istuin kiitotien päähän. Jäin ihmettä katselen. Avaa vittu se varjo! Mitä vittu? Ei ollu space jätkä, ei ollu space. Mitä vittu? Oisitte nähnyt mun reaktion täällä. Ai vittu! Minä nöyristä lapsista nöyrä. Moottorit ampuivat sankarin matkaa. Jäin seuraavaa odottamaan. Minä olen ihan varma, että eikö se riittänä se varjojen päin. Kuuntele. Kato, minä hyppäsin hirveä tuulehumina alakoja. Kato, yritin nykiä sitä narusta. Ei tapahdu mitään. Nykki ja vitun kova. Kun sitten avautui ja melkein saman tien oli jalat maassa. Hyi saata. Meinas kuolla. Oliko se se neljäs varjo, mikä sitten oli? Kolme. Yhdessä oli evät. Joku termospullo lensi ja voi saata. Yhdessä lensi paskaset. Joo, ja paskaset kaalosarit. Kuivata ei tää nopea ruiseipä ja eiköhän mennä.